LPS kauhutarina. Tästä tulee varmaan hyvä koulupäivä. Tai siis metsäpäivä. Metsäletti. Mitkä vaatteet ottaisin? Otan jotkut vaatteet vaan täältä. Näin, hyvät vaatteet tälle päivälle. Mä menen varmaan herättää äidin. Äiti herää. On jo aamu. Joko on nyt. Sinulla on koulu, saat laittaa aamupalaa itse. Ei tänään ole kouluaamu. Tänään on vapaapäivä. Sitten voit laittaa koulusta. Mene herättämään Amanda. Ei ole yhtään ruokaa. Tai kyllähän. Nyt täällä on. Tuossa on yksi. Tämmönen vaikka. Kukahan tuolla raksuttelee? No niin, nyt mä voisin vaikka mennä. Hei pikkusisko. Moi. Auts. Au. Ja siis mentäisiin tänään retkelle tuohon metsään. Ja voi yhden. No niin, elikkä mennään nyt sinne mettään. Alkaa tutkimaan, mihin me voidaan nyt yöpää. Oota, mä juon. Näin mennään nyt. Mistäs ättiput? Tuossa taivaista. Katsotaan. Otetaan maata vähäsen. Otetaan maata vähäsen. Jotta otetaan. Mä otan mun vaatteet pois, ettei ne vaan likaannu. Joo. Hei, tuolla on lelukasa. Ei mennä enää siihen. On jo myöhä. Eikö nyt ole jo aamu? Ei oo. Äsken oli just aamu. Tänne oli niin pitkä matka. Näin. Korjattu kakkaa tänne, kato. Tutteita kakkaa. Näin. Ja sitten tehdään tää näyttää hienolle. Mutta mä sen, koska mä en pidä kakasta. Tai mikä tää nyt on. Mä leikin. Nyt. Tää on hyvä musiikki. Mä oon ihan likainen. That's fine. I'm fine. Feeling my adrenaline. That's fine. I'm fine. I can keep away the creeps safely from my swivel seat. Something's calling through the vent. That's fine. Uh-oh.